Viime viikolla poliisi takavarikoi musiikkialaneen 9-vuotiaan tytön tietokoneen. Hän oli jäänyt kiinni tekijänoikeuden tiedotus- ja valvontakeskuksen tehoiskussa. No, tytön isä ei tätä takavarikkoa ihan purematta niellyt ja niin sanottu kisugate oli valmis. Mutta minkä takia TTVK oikein takavarikoi pikkutyttöjen koneita ja mitä kisu itse tästä asiasta ajattelee? Se selviää illan A-striimissä. Ja nyt on ihan mahtava mahdollisuus esittää kysymyksiä suoraan tämän keissin asianomaisille. Tervetuloa. Ja tänään meillä on studiossa tämä niin sanottua kisugatea käsittelemässä tämän niin sanotun Nalle Puh takavarikon kohteeksi joutuneen 10-vuotiaan tytön isä Aki Nylund, kisu itse sekä TTVK:n toiminnanjohtaja Antti Kotilainen. Tervetuloa kaikille. Kiitos. Niin, kaikille nyt ei välttämättä ole tämä tapahtumien kulku ihan selvillä, joten Aki, käydään se ihan nopeasti tähän alkuun läpi. Sä kerroit, että sun tytär siis latasi viime vuoden lokakuussa vahingossa kisun levyn. Kyllä. Ja sen jälkeen sä sait TTVK:lta kirjeen, jossa sua siis kehotettiin maksaan 600 € tai homma menee poliisitutkintaan. Juuri näin. Ja sä et maksua suhtunut maksamaan ja sitten tästä syystä viime viikolla poliisit oli sun oven takana. Kyllä, pitää paikkansa aika monen aamunen herätys kieltämättä. Että. Mitä sä ajattelit? He olivat siis tulleet takavarikoimaan sun tyttären konetta. Mitä sä mietit siinä kohtaa? No, tietysti sanotaan näin, että kaiken sen alkuhämmennyksen jälkeen, niin ensimmäinen mielipide oli tietysti se, että onpa maailman hassu paikka, että näin sattuu tapahtumaan. Kyllähän siinä pikkasen piilokameraa etittiin ympäriltä, että voiko näin oikeasti olla, mutta sitten kun totuus ilmeni ja sai unenpöppyröt sitten pyyhittyä silmistään pois, niin kyllä se ensin nauratti ja sitten itketti ja sitten oikein tiedä kumpaa olisi tehnyt. Mutta hyvin hämmentävä. Luovutit kuitenkin koneen heille ja? No kyllähän se siis pakko oli, että kuitenkin luvat oli kunnossa ja virkamies tekee työtä, siis käskettyä, että ei siinä oikein mikään auta. Että kone lähti sitten tutkijoiden matkaan loppujen lopuksi. Kisu, mitä sä ajattelit, kun sä kuulit tästä tapauksesta? Miltä susta tuntuu? No ihan hirveetä. Totta kai. Minkä takia? No ei oikeastaan muuta kuin kaikki oli negatiivista kaikkia kohtaan. Mm. Kaikkia päälle häntä, kaikkia päälle mua, kaikkia päälle heidän toimia. Ja sitten ei oikein, kaikilla on kädet sidottu asioihin. Mitä tarkoitat sillä, että kaikilla on kädet sidottu? On vaan lain mukaan on tietyt niin kuin keinot toimia ja totta kai artistit ja lauluntekijät haluaa turvata toimeentuloaan. Mulla on käynyt hirveän munkki, että mun levyt on myynyt näin paljon. Tuolla on aika monta artistia, jotka on myynyt sen 300 levyä ja tekee ihan yhtä paljon duunia kuin minäkin. Niin olisi ihan kiva, että ne sais duunistaa korvauksen. Mm. Mutta sä et siis allekirjoita poliisin toimia tässä tapauksessa, tätä kaverikkoa? Mä luulen, että siinä on ollut nyt vaan semmoinen, me ollaan kaikki ihmisiä. Sitten kun joku ihminen saa vallan, sanoo jossain tilanteessa jotain, niin aika usein ne käyttää sen ajattelematta, mitä ne seuraukset on. Tekijänoikeuksien tiedotus- ja valvontakeskus siis lähti seuraamaan, kun sun levy tuli ulos viime vuonna, sitä, että miten se lähtee leviämään näissä niin kuin vertaisverkoissa. Niin tiesit sä tästä, että sun levyn leviämistä ruvetaan tarkkailemaan sitä jotain? Mä en tiennyt sitä, että mun levy on valittu siihen, niin en. Mä oon kirjoittanut mun sopparissa semmoisen kohdan, missä mä annan mun levyyhtiölle oikeuden käyttää tavallaan minun musiikkia siihen, että piratismia vastaan taistellaan. En mä tiedä, mitkä ne keinot on kylläkään. Että. Mä voisin heti jatkaa, täällä on nimittäin kysymys, että minkä takia juuri kisun levyn lataaja joutui iskun kohteeksi? Niin Antti. Siis tiedettiin, että kisun levy on yksi vuoden merkittävin. Ja levyyhtiö ja musiikkimaailma on hittibisnestä ja se on tärkeä julkaisu ja hiteillä tuotetaan sitten tulevia artistien musiikkia ja siksi ihan valittiin, tiedettiin, että tässä on iso riski siitä, että se lähtee leviämään laittomassa jakelussa. Miltä sustakin sun tuntuu, että sun levyä käytettiin tässä? No ei se nyt, mä muistan, mä luin siitä viime syksynä niin kuin otsikot jostain ja mä olin siinä vaiheessa jo vähän
ei tämä ole hyvää promoa artisteille. Kaikki tietää, mitä Metallicalle tapahtuu esimerkiksi. Et eihän se ole kiva, eikä kukaan artisti nyt tässä on hirveästi asiassa nostanut meteliin nimenomaan sen takia, että on niinku isompi asia kuin nyt, mistä me tällä hetkellä puhutaan. Tässä on kaksi isoa teollisuutta, musiikkiteollisuus ja teknologiateollisuus vastakkain, ja siellä on myös hirveän paljon harmaata taloutta ja pimeätä rahaa, mikä ei tämä ole niinku mikään ilmainen juttu kellekään, että kyllä tuolla joku raha käärii, mutta ei ainakaan tekijät, sen mä voin kertoa. Antti, tämä on saanut hirveästi kritiikkiä osakseen tämä koko tehoisku ja etenkin poliisin toimit tässä, niin tuntuuko tämä nyt jälkikäteen tarkasteltuna niin kohtuulliselta? No kyllähän tämä sai ihan kauheat mittasuhteet, että mihin tämä laajeni ja yllätti meidät ihan kokonaan ja varmaan meillä on tästä sinänsä opittavaa, niin kuin, että meitä jatkossa toimittaa. Tekisitkö sama uudestaan nyt tai järjestäisitkö tämmöisen tehoiskun? No siis näitä tekijänoikeuksia valvotaan. Ja me käytetään niitä keinoja, mitä laki meille tällä hetkellä antaa. Ja tämä osoittaa selkeästi, että nämä keinot on puutteelliset. Ja me tarvittaisiin pikaisesti pehmeämpiä, parempia ja tehokkaampia keinoja. No mitä olisit tehnyt toisin? No siis tässä tilanteessa ei voi tehdä näitä. Me tehdään just se, mikä me lain mukaan pystytään tekemään. Tämä on valitettava tilanne, mutta tämä piratismi on merkittävä ongelma. Meillä on tutkimukset, että vuositappiot on 350 miljoonaa euroa koko yhteiskunnalle. Koko luova kenttä kärsii siitä, että kyllä tälle pitää pystyä jotain tekemään. Mä haluaisin vähän tarttua siihen kirjeeseen, mikä siis TTVK:lta lähti Akille. Tähän liittyy siis tämmöinen mahdollisuus sovitella tämä asia 600 eurolla. Ja tähän sopimukseen olisi kuulunut vaitiolovelvollisuus, eikö näin? Joo, siis no siinä kirjeessä ensinnäkin siinä pyydetään ottamaan yhteyttä. Siinä kerrotaan, että mikä tämä meidän havainto on, koska siinä vaiheessa, kun tuomioistuimen päätöksellä me saadaan tieto sieltä operaattorilta, että kuka se liittymänhaltija on, niin meillä on vaan tämä tieto ja silloin me lähetetään kirje, missä me pyydetään ottamaan yhteyttä, jotta voidaan keskustella. Ja sitten pyritään neuvottelemaan, aina pyritään pääsemään sopuun ja lähes 100% päästään. Ja nämä sopimusneuvottelut on tietysti luottamuksellisia, koska siinä avoimesti käydään se tilanne läpi ja sitten siitä tehdään kirjallinen sopimus ja siihen on pääsääntöisesti, ja onkin kuulunut sitten tällainen salassapito, että tätä sopimusta ei sitten levitellä, että tämä on luottamuksellinen. Miksi sitä ei saa levitellä? No siis siksi, että se on luottamuksellinen ollut se neuvottelu, ja siinä neuvottelussa otetaan monia seikkoja huomioon, koska aina nämä on yksittäiset tapauksia, mitkä käsitellään. Mutta tästäkin on noussut. Se on ihan totta, tämä on ollut kovasti keskustelussa, ja tämäkin on seikka, mitä meidän pitää varmaan katsoa jatkossa. En mä näe sitä, että se on mikään kiveen hakattu periaate. Ei meillä sinänsä siinä ole mitään. Hyvä, selvä. Täällä on kysymyksiä liittyen tähän 600 euroon, mitä te olette pyytänyt, niin että kuinka paljon artistille menee tästä 600 eurosta? No siitä menee omansa oikeudenhaltijoille, osa on kuluja. Tämähän on niin äärimmäisen raskas prosessi ja myöskin melko kallis prosessi meille. Että tämän yhden tällaisen tapauksen läpivienti, niin siinä on niin lakimiestunteja todella merkittävä määrä, että siitä se kokonaissumma kertyy. Kisu, sä oot tosiaan joutunut melkoisen ryöpytyksen kohteeksi tässä. Sun Facebook-sivun seinä on täynnä aika graavia kritiikkiä. Ja sitä on tullut myös ulkomailta, eli tää on saanut kansainvälistä huomiota. Mitä sä haluaisit sanoa sua kritisoiville ihmisille? No, ainakaan siis olisi kiva, että jengi osaisi lukea. jaksaisi lukea ne tiedotteet, ne asiat, mitä niinku siitä asiasta on olemassa informaatio. Ja sitten mä tiedän, että siellä on tietty porukka, jotka niin kun haluaa, että netissä kaikki on ilmaista ja tämä on hyvä tapa heidän nyt päästä purkaa tunteita ja ottaa syyllinen, se on sun vika, sä oot rahanahne poppari. Ja tavallaan käy niin kun purkaa omia juttujaan, että tämähän oli heille ihan lottovoitto. No mut pitääkö sun mielestä? Plus, että mun sivu on varmaan ainoa, mistä tätä keskustelua voi käydä tällä hetkellä. Ei ole olemassa. Siellä on 100 000 ihmistä, jotka lukee sitä. Totta kai sitä käydään siellä ja en mä halunnut niitä poistaa sieltä missään nimessä. Siitä pitää voida keskustella, mutta mä haluan sen sanoa, että tähän on, mä kävin niin kuin teidän kanssa juttelemassa tästä asiasta, niin se on 2010 yritettyä lakiesitystä laittaa eduskuntaa, että ei olisi tällaista niin kuin 600 euroa tänne ja näin. Ja me ollaan pyydetty Arhinmäeltä audienssia, joka ei näköjään toteudu. Hän ei haluta tavata tämän asian tiimalta. Ei se nyt mene ihan niinkään, että tämä on niin kuin yksi artisti niin kuin yrittää muuttaa koko niin kuin
systeemiä ja järjestelmää, että mä teen musaa ja that's it. Mut näet sä, että onko artistilla minkäänlaista vastuuta tavallaan puuttua niin kuin teidän etujen valvovan tahojen toimintaan? Ja sen takia mä istun täällä tänään. En mä niin kuin lähde, tiedätkö, mihinkään ulkomaan matkalle puoleksi vuodeksi ja ajattele, että tämmönen ohi, koska joku muu saattaa istua mun jälkeen tässä samaan penkillä ja sille huudetaan, että sä oot huora, kun sä oot noin pöllinen lapsen tietokone, mikä on niin kuin absurdia. Mm. Mullakin on ihmisarvo. Vai onko? Kyllä, varmasti. Hei, tähän Arhinmäkeen mä haluaisin esittää jatkokysymyksen, että ootko pettynyt siis tästä, että et hän ei ole tämän? Ja mitä sä olisit? Niin, uskon, että siis olet, mutta mitä sä olisit toivonut, että hän olisi, niin kuin, minkälaisen kannan olisi ottanut? Olisi ollut kiva mennä edes niin kuin sanoa, että moi, että tämä teollisuus tuo aika monta veromarkkaa myös tälle valtiolle. Ja me ei näköjään saada mitään vastinetta niille. Esimerkiksi, niin kuin, jos mä vaikka saisin lapsen joku päivä, niin mulla ei mitään niin kuin äitiyspäiväraha olemassa. Ellei mä sitä itse itselleni hoida. Mutta myöskään muusikkoja ei oteta yrittäjinä sitten vakavasti Suomessa. Mm. Et meidän alalla on hirveästi epäkohtia, niitä ei haluta kuunnella. Mutta meidän ala vaikuttaa aika moneen. Esimerkiksi se, että me käydään keikalla jossain pienemmässä kaupungissa. Ja se baari saa varmasti asiakkaita sillä, että me mennään sinne keikalle. Ja nämä kaikki asiat, niin kuin, kyllä toivoisin, että ihmiset ymmärtää sen. Me myös, mun mukana kulkee hirveästi muusikoita, teknikoita, bussifirmoja. Ja heille kaikille tämä ei ole mikään niin kuin mun nyt juttu, että mä kerään tässä kauheat hillot jostain. Ja siitä ei muka kellekään mene mitään. Haluaisin palata vielä tähän TTVK-asiaan. Niin kuin tässä kuulit, niin aika rajua nimittelyä on artisti saanut osakseen. Ajaako tällainen tehoisku ja kaltainen toiminta, niin ajaako se artistien etuja oikeasti? No siis, kuten sanoin, niin jotain pitää tehdä. Meillä on keinot se, että voidaan koittaa puuttua näihin kansainvälisiin pirattipalveluihin, joista meillä on hyviä kokemuksia. Pirate Baylla oli vielä ennen vuodenvaihdetta 700 000 käyttäjää, ja tällä hetkellä niitä käyttäjiä on alle 200 000, koska 3 suomalaista suurinta operaattoria on estänyt asiakkaitaan pääsyn siihen. Mutta tämä ei ole niin koko totuus, että ne asiakkaat tai nämä käyttäjät on mennyt näille muille kansainvälisille palveluille, ja niihin me ei pystytä puuttumaan, koska ne on EUn ulkopuolella, taikka ne omistajat salaa henkilöllisyytensä. Ja me ei silloin saada haastettua niitä Suomen tuomioistuja, mitä laki edellyttäisi. Mm. Ja tästäkin tekijänoikeustoimikunta on professori Niklas Brunin johdolla tammikuussa esittänyt esityksen, kuinka tämä voitaisiin korjata. Se on pieni muutos, jos tämäkin saataisiin kuntoon ja näillä kahdella tekijällä, että meillä olisi tällaisia pehmeämpiä keinoja ja sitten mahdollisesti puuttuu näihin, että niin kuin lapset ei esimerkiksi eksyisi sinne kansainvälisille saiteille. Eli korjaamisen varaa lainsäädännössä on? Korjattavaa, ei niin kovinkaan isoja muutoksia sinänsä tarvita. Musta tuntuu, Aki, että säkin haluat kommentoida itse asiassa jotain. Sä näin tietysti siis vanhempana ja isänä ja ennen kaikkea tyttäreni puolesta, niin onhan se nyt niin kuin näytetty. Muun muassa tässä meidän tapauksessa tämä järjestelmä vaan ei toimi näin kuin se on. Ja siitä seurauksena niin me tullaan sitten saamaan näitä poliiseja soittamaan ovikelloa ja menemään ehkä aiheettomasti liian pitkälle, mutta mun mielestä se kertoo enemmän niin kuin ei siitä, etteikö TTKV siis ajaisi ihan oikeita asioita, mutta siitä, että mun mielestä tälle niin kuin systeemille on vaan saatava muutos. Mm. Ja se muutos